Parhaat valitaan, niin sille ei siinä voi mitään, jos ei itse ole mukana. Näissä sattunut olen tähden kohdallaan, niin mut on aina kutsuttu tänne näin olympiavuosi. Onnittelut 2-0 maalillasi, siirryit Suomen kiekkohistorian maajoukkueen pistepörssin ykköseksi. Mitä tuo sinulle merkitsee? No enemmän se merkitsee, että päästiin johtoon tässä pelissä, ettei tässä nyt niitä kauheasti ajatella. Ihmemies Helmisen uraan mahtuu monenlaista. Eräällä tapaa kovin juttu on se, että hän on pelannut ainoana jääkiekkoilijana 6 olympialaisissa. Nyt ilta mukaan lukien maailmanennätykselliset 331 maaottelua sekä päälle SM-liigaa, NHL ja Elitserieniä. Olympialaisten lisäksi Helminen on pelannut myös 11 MM-kisat. 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua Koivu, vetäkää, Lauo Helminen, Lauo! Ei voi, ai! 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! Ja Venäjä on lyöty! Venäjä on lyöty! Suomi tasoittaa 3-3! Helminen on saavuttanut 9 arvokisamitalia sekä ollut mukana myös niissä kaikkein riehakkaimmissa suomalaisen jääkiekon juhlissa.